Battle Royale. Be advised, gas is closing in. Proceed to the safe zone. Mark a drop point for your team. Enemy UAV on the cover. Your primary objective is to kill them all. Toinen on tässä alapuolella. Meidän alapuolella on toinen. Räkki. Yes. Oli vaippi. Meni alas. Kaasun takke. Nyt tuli long shot elimination. Se on siellä alhaalla. Hyvä. Sun takana. Vaippi, vaippi. Ei, tässä ei on ollut, vielä. No, sorry, ei oo. Täällä on yksi täältä. Meidän alapuolelle. Joutuu tulee tänne, se kuolee. Tässä. Ei vittu, mä laitan Chrisin, mutta on ihan mun päällä. Kata jo. Missä on? Katolla, katolla. Sighted on target. Primary objective complete. Good work out there. No, ei oo helppoa. Tai se on. Yeah.